Joo, kyllä tästä nyt joutuu varmaan jo luopumaan. Tämä on varmaan jostain 80-luvulta. Mutta se on nyt ruvennut halkeamaan näin pahasti ja se tosta varmaan jo vuotaa, niin eihän siinä, ei tätä roskia, ei näitä tällaisia vittiä säilytellä. Hyvin on palvellut. En tiedä mistä ravintolasta varmaan joskus jäänyt käteen. Lähtenyt matkaan mukaan. En muista yhtään, vaan onko saanut jostain tän. Mut kyllä tää nyt niin pahasti rupeaa olemaan jo halki, että saattaa jossain vaiheessa tulla räjähtää silmille tai mennä niin pahasti rikki, että on kaikki nesteet pöydällä tai lattialla tai mahassa tai missä liian. Kyllä se nyt on jo niin pahasti rupeaa halkeilemaan, että tulee pidettyä jäitä tässä ja sitten pakkasessa, niin siitä se ei oikein tykkää. Ainakaan enää. Se halkee koko ajan lisää. Mutta tosta se varmaan jo pohjasta vuotaa, niin hikoileeni. Tälle tuli nyt päivät täyteen. Kiitos hyvästä palvelusta. Tästä on monet aamun vitamiinijuomat ja Pepsi Maxit nautittu. Se on nyt rip. Oh.